valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään vahvasti liikkeelle juoksuradalta numero 7 Lexingtonsille vastaa 5 Enormous Hangover ja nämä rintarinnan kaarteen. Sen lähtö laukkasi 10 Last Code, se on jäänyt muista. Nyt on laukkaamassa 7 Lexington kuitenkin nopeasti raviaskelilla. 5 Enormous Hangover jatkaa kärkipaikalla. Sitten 6 Cute Royal Song, kakkosuosikki etenee toista rataa pitkin, suosikki 1 Bleu Nui tulee sisärataa toisena, takanaan 2 Alpha Guerrier, 7 Lexington kolmantena toisella radalla, 4 sisällä on 4 Big Muscle, se on kolmas suosikki, ja nyt 6 Cute Royal Song kyselemään kärkipaikkaa, ja avauspuolikas kärki 2.19.0, ja kärkeen numero 6 Cute Royal Song. Neljässä lähdössä 3.65 kohteessa teräsmiesliigassa on 2,5 kierrosta matkaa maaliin. Näin toisen radan letkan vetäjäksi jää 7 Lexington, sen takana toisessa ulkona 3 Ego Even, sitten kolmannessa ulkona 9 Unexpected D, sen takana 10, korjataanpa sen verran, että sen takana on 14 Enjoy Sign. Ollaan kaartumassa etusuoralle. Neljännessä lähdössä, kolmannessa Toto 65 kohteessa. Ja 6 Cute Royal Song kellottaa 1000 metrin väliajaksi 19.5, 22 puolikas maltillisesti menty ensimmäinen tonni, 2 kerrosta matkaa maaliin. Se oli neljännessä ulkona 16 Charmante, 5 ulkona 11 metrin, 6 ulkona 13 Prince Aas. Tallikaaretta kaarrutaan. Ja kärjessä jatkaa 6 Cute Royal Song, 5 Enormous Hangover seuraa sitä, 1 Bleu Nui kolmas sisällä, 4 sisällä 2 Alpha Guerrier, 5 sisällä 4 Big Muscles, 6 sisällä 12 Ole Birdland, 7 sisällä 8 Fire Spruce, tätä seuraa 15 BB's Never Last, sen takana on 14 Prince Aas ja porukan hänillä 10 Last Code. Nyt eteenpäin vauhdilla 16 Charmante, se etenee johtava rennellä kun 1600 metriä matkaa maaliin. Kärjessä jatkaa 6 Cute Royal Song, takana on 5 Enormous Hangover, 16 Charmante vetänyt toisen radan letkaa. 7 Lexington ravaa toisessa parissa ulkona. 1 Bleu Nui on kolmas sisällä, kolmas ulkona, 3 Ego Even ja 1300 metriä matkaa maaliin. Sitten rintarinnan 2 Alpha Guerrier, 9 Unexpected D. Sen takana on 12 Ole Birdland. Ollaan kaartumassa etusuoralle. 4 Big Muscles on päässyt sisäradalta ulos ja lähtee nyt kiertämään kolmatta kohti kärkeä, kun etusuoraa tullaan. Ja 6 Cute Royal, se on 16 Charmante, kellottaa toisen tuhannen väliäksi 22.5, 2 kierrosta ja saman tien 4 Big Muscles hehkuttaa kärkeen, kun viimeinen kierros käynnistyy. 6 Cute Royal Song seuraa ja vauhti on nyt hyvää. 16 Charmante toista rataa edelleen ensimmäisenä, 5 Enormous Hangover taivaltaa kolmas sisällä ja 16 Charmanteena takana, toisessa ulkona 7 Lexington, kolmas ulkona 3 Ego Even, neljäs ulkona 9 Unexpected D, 5 sisällä 2 Alpha Guerrier, kaadutaan viimeistä kertaa takaa suoralle 11 metrin, 5 ulkona, 6 ulkona 13 Prince Aas ja 14 Enjoy Sign, nyt kirin kolmannelle ja siellä mennään 14 viides puolikassa. 4 Big Muscles jatkaa kärkipaikalla, kun viimeiset 500 metriä käynnistyy. 16 Charmante haastaa rinnalla. 6 Cute Royal Song on johtavan takana. Sitten 5 Enormous Hangover pääsee etenemään nyt sisärataa, kun 6 Cute Royal Song kääntää toiselle ja kolmannelle kilmoittamassa luokkaasun pohjaan kärjessä 4 Big Muscles. Suosikki 1 Bleu Nui tulee sisärataa, on viidentenä, hakee kiriväyliä. Ollaan kaartumassa loppusuoralle 200 metriä matkaa maalin ja Bleu Nuikin saa kiritilaa. Muutamilta on karannut 4 Big Muscles. Se on hyvässä kirissä, haki kierroksen maalista kärkipaikan. 6 Cute Royal Song kiri tuntumaan, sitten 5 Enormous Hangover, 1 Bleu Nui ykkösenä, 4 Big Muscles. Viimeiset 500 metriä, 12.5.
Seuraavan lähdön viisi esittelyyn 8 minuuttia. Otta minuuttia Tilde Villering Lop Fem. Lähdön 4 voittajaksi vahvistetaan numero 4 Big Muscles. Voittoaika 18.4. Big Muscles ja Mika Fors. Lähdön ratkaisu taisi aika pitkälti tapahtua tuossa kierrosjäljellä. Yllätyshyökkäys, miten kuvailet? No, tarkoitus ei ollut mitään yllätyshyökkäystä, vaan se, että se oli ihan kävelyä se matkavauhti ollut, niin ajattelin, että kyllä se on pakko lähteä vahvalla hevosella pikkuhiljaa ajeleen eteenpäin, mutta sitten Ari huomasi, että me tullaan, mutta ne ei ruvennut yhtään kiristään tahtia, niin mä ajattelin, että ei muuta kuin hanata auki, että tämä menee palan kuitenkin tosi kovaa, ja sitten päästiin yllättäen kärkeen. Sanoit, että vahva hevonen, mutta muuten alku sisäradalla. Perustele. No, tämä on ekaan kurviin, tämä on tosi epävarma ja nytkin se lähti huonolla rytmillä tuosta alusta, niin totta kai sen jälkeenpäin, niin kyllä mä kierrosjuostuna niin ajattelin, että olin mä pöllö, kun mä sinne ajoin, mutta se oli kuitenkin niin näppituntuma se, että nyt pitää ajaa se ekakurvi ravia, että siinä voidaan niin kuin tavallaan menettää kaikki ja totta kai pikku joulu kävi, että sieltä pois päästiin. Minkälainen potentiaali tässä hevosessa piilee? No, kyllä tässä piilee vaikka kuinka paljon, tämä on tosi hyvän tuntunen. Pikkusen hassu se on vielä, mutta se, että nytkin, jos en mä ihan väärin katsonut, niin oli joku 13.7, 13.8 toi viimeinen 1000, eikä se siinäkään juossut täysiä. Täällä on hyvä kapasiteetti, kun se vaan rupeaa antaa sitä pois sieltä. Kovasti onnea. Kiitos.